Missäs kunnossa tämä on? Tämä on ihan hyvässä kunnossa. Yksi juttu. Joku hokas, että tostahan on pultti rupeaa olemaan melkein pois tai irti poikki pinoon. Saiskohan tästä uuden tilalle. Ai. Puuhastelut jatkuu. Milläs vitulla tän saat tosta läpi? Se on siinä ja siinä. Täältä puolet parin. No vittu, sä meni tosta vaan saata. Työttää vielä toinen lukitusmutteri tähän. Taas kestää, saatana. Jätti vielä toinen varamutteri siihen perheen. Ei tarvinnut lekoa. Sehän meni ihan käsipeli. Joo, toi ei toimi, tää paska, saatana. Tää vaatii vähän isompaa remonttia. Niin ketjut on vielä tuolla, mitä eilen lyhensin tuohon sopivan uuden ketjun. On turha laittaa, kun tää on näin. Kaljaa! Laitetaan ruohon leikkuuta, kun vähän kuivaa ruohikkoa. Tukkoa niin saatanas, kun tuossa aamupäivä laajelinta aamulla. On märkää. Tällästä. Jokohan ruoho olisi kuivaa, niin saisi ajettua loppuruohot tosta pihalta ruohonleikkurilla. Tässä on ollut muuta puuhastelua ja vielä kerinnyt. Vielä jaksaa. Tuli nivelakselit, rasvailto ja pöyheä laitettuiksi pultti ja jotain näin. Mompon korjaustakin, Laslo ei siihen osannustu lainailivaa sivuleikkureita. Pensa. Letku oli vähän hapero, melkein poikki. Mutta taas pelittää kuulemma. Vielä se mopo tuolla. Siskon mopo toimii taas. Ei vuoda enää letku. Mutta joo, ei tässä hyttösä kipisti jo tässä perkele. Vittu, kun on hyttysmyrkky joka paikka. Tällästä keskipäivä jo tässä ja pikkuhiljaa voiton puolella tämä päivä. On kello varmaan jo, olisiko 12:30, arvelen. Höpötenkään mä oon siihen ekaa videopätkää, niin toimii puhelimet taas ihan normaalisti. Kelkat on vaan hajonnut, mutta eipä niin nyt tarvi irrotellakaan sen puolella. Mitäs tässä muuta teille höpöttää? Saas nähdä, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Yhdet pääsee paalaamaan. Joko pöyhimet ja kaikki pöyhimet. Paalaajat. Pitäisikö mennä altaaseen kastautumaan? Saa ruoha taittua. Niin. Ei vittu. Ei tää liian lämmin. On ihan sopiva. Kohta ottaa tästä. Ilta juomaa. Saakohan tänne silipalkoa vähän sekaa? Saapi nähdä. Tulee sitä hyvää makua. Vittu, kun on poskit täyräkää. Ja pensa haisi äsken tuon autotallin niin vitus päätä särki. Mutta joo. Palaillaan taas. Nyt pysyy taas. Vanha elho. Kasassa ainakin tästä kohtaa ehkä. Tän kesän. Kohta vois päräyttää, olis katoa kuivannut jo vähän tuo nurmikko. Tee tukkoa. Puolen tunnin homma. Ei tosnut kauaa mennä. Täytyy hakea silipalko.
iltajuoman sekaan. Kuka se täällä huutaa? Herätyskello perkele, herätit mut 5 aikaa varmaan jo aamulla. Kukko paimentaa siellä. Pelkää peliätkö. Heti ne lähtee sisälle. Tuliko paha mies tänne? Niin, tuliko? Niin. Taas pysyy bensa tankissa. On se hieno peli. On. On. Väri on mitä parhaa. Muista sanoa, että sulle ei ollut mitään. No niin. Mitäs täällä on? Herkkujen herkkua. Laitetaan tänne vähän sekaan. Tulee sitä makua. Noin. Onks tämä kuinka vahvaa? Kato, Mattikin tuli siihen. Ota Matti olut kylmä. Onks tää vahva? On tässä vähän potku. On. Laittaisiko tämänkin tänne vielä? Huhhuh. Ei tässä paljon potkua. Ihan jees. Iltajuomaan tulee makua. Voi vittu, se tippui sinne. Menepä sinne pulloon. Täällä pohjallahan ne vasta ne siemenet on. Mahtuuko? Vittu ei mahu. Noin. Täällä ne kaikki tärkeimmät on siemenet. On. On. Saisiko tämän tänne? Tästä tulee Laslon siliviskipullo. Menkää sinne, saatana. Noin, herkkujen herkkua. Ai. Tätä kun aatiskään, kyllä suoli toimii taas. Tuohon aurinko, kun jättää vielä muimaan. Ai. Vai mitä mä oon? On siinä vahvot kuulossa. Huhhuh. Ei kohta jatkettava ruohonleikko, olisikohan ruoho jo kuumaa kuivan.